Ja seuraavaksi kutsutaan palauteille, voisinko sanoa, hankekonkari PK-maailmasta, Ismo Kauppinen Gasera Oy. Voit esitellä itsesi paremmin ja edustamasi yrityksen ja myöskin, että mitä kaikkea PK-yritys voi saada sitten jatkossa Horisontista. Selvä, kiitoksia. Ja tervetuloa munkin puolesta tähän tilaisuuteen. Eli mä oon Kauppisen Ismo, edustan yritystä Gasera Oy. Me ollaan tällainen turkulainen yliopisto spin-off yritys ja kehitetään mittalaitteita kansainvälisille markkinoille. Ja syy varmaankin, minkä takia minut on tänne pyydetty puhumaan näistä EU-rahoitusasioista, on se, että tässä meidän tarinassa on otettu, me ollaan pystytty hyödyntämään näitä EU-rahoitusinstrumentteja aika tehokkaasti nimenomaan tällaisen niin kuin teknologiastartupin tämän tuotekehityksen rahoittamiseen. Eli me oikeastaan katsotaan sitä sillä tavalla, että nämä EU-projektit, ne voi olla jopa vaihtoehto pääomasijoitukselle. Eli niin kuin tästä kulmasta. Tällaisen startupin rahoitus, niin, taikka tämä toiminta oikeastaan, sitä voisi kuvata tämmöisenä suona, että kun lähdetään liikenteeseen, niin tuolla suon toisella puolella siellä on se markkina ja se business ja sen yli pitää päästä. Ja nämä rahoitusinstrumentit voisi olla sitten tämä polku, missä on näitä eri lautoja ja nimenomaan monta eri lautaa pitää olla, eli se rahoitus yleensä koostuu aina monesta eri instrumentista. Ja jos käy niin, että laudat loppuu, ei ole yhtään instrumenttia, tipahtaa tuonne suohon, niin se eteneminen on sitten aika hidasta. Sitten jos mennään niin tuonne matkan varrelle, niin siellä aika usein tulee tällaisia tilanteita, että rahoitus alkaa loppumaan ja projektit venyy ja niin poispäin, ja pitää tehdä jotain peliliikkeitä ja joudutaan hyppäämään vähän niin kuin kallion kielekkeeltä ja olemaan sellaisia supermiehiä ja hoitamaan asiat kuntoon niin, että päästään rotkon toiselle puolelle. Se on vaan sitä realiteettia. Ja sen takia se on tosi hyvä, että tällaista niin kuin tutkimus- ja tuotekehityspainotteista liiketoimintaa, niin sitä pystytään monella eri instrumentilla rahoittamaan, kuten EU-projektit. No, että mä pystyn tätä hiukan avaamaan teille, että miten me on hyödynnetty näitä EU-projekteja, niin mun täytyy kertoa hiukan taustoja meidän yrityksestä. Eli me tehdään mittalaitteita kaasuja ja nesteiden ja kiinteiden aineiden mittaamiseen. Pääpaino on kaasuanalyysissä. Käytetään tuollaista fotoakustista spektroskopiaa ja myös tämmöinen FTIR on meidän, lähellä meidän sydäntä. Ja meidän tapa toimia on se, että me ensin rakennetaan tuotteita tänne tutkimusmarkkinaan, missä me haetaan oikeastaan niitä sovelluksia sitten, että mihin kaikkeen tätä voisi kaupallistaa. Ja sitten me haetaan, kun me löydetään tällainen hyvä sovellus, niin me haetaan partnereita siihen. Ja sitten meillä on tällainen kolmas vaihe, missä me halutaan tuoda meidän oma tällainen kädessä kannettava tuote. Se on aika kunnianhimoinen haaste. Ja koska näin on, niin meidän pitää tehdä jatkuvasti tutkimusta ja tuotekehitystä. Ja sen takia me ollaan oltu mukana aika monessa EU-projektissa. Ollaan oltu ja ollaan edelleenkin, että 9 eri EU-projektia, joista 4 on tällaista yhteistyöprojektia ja 5 on tällaista SME-projektia. En millään malta olla pitämättä lyhyttä fotoakustisen spektroskopian luentoa tähän väliin. Ja tämä, miten me kaasuja mitataan, niin se siis perustuu tähän fotoakustiikkaan. Ja siinä on sellainen homma, että me otetaan kaasunäyte ja suljetaan se pieneen kammioon, johdetaan sinne infrapunavaloon. Se kaasu absorboi sitä ja syntyy tällaisia painepulsseja tuonne kammion sisään, kun se on suljetussa tilassa. Ja nyt näitä painepulsseja, kun mitataan, niin se painepulssin voimakkuus on verrannollinen siihen, että mikä se kaasun pitoisuus on. Ja nyt sitten me ollaan huomattu, että vitsi, tämähän on hyvä teknologia sen takia, että verrattuna kaikkiin muihin kaasumittausteknologioihin, niin tällä pystytään tekemään tuote, mikä on herkkä ja sitten vielä hyvin pieni yhtäaikaisesti ja jopa vielä lopulta helppokäyttöinen. No, mehän ajateltiin, että okei, tämähän on nyt sitten hyvä ratkaisu. Tutkittiin vähän, että minkä takia sitä ei kuitenkaan käytetä niin paljon. Ja se syy löytyi siitä, että siellä on mikrofonia käytetty, kun painepulssi se on ääniaalto, niin ajateltu, että törkätään mikrofoni tonne noin ja mittaillaan. Mutta itse asiassa mikrofoni ei ole tarpeeksi herkkä tämmöiseen hommaan. Ja me ajateltiin, että miksi me pidetään tällainen mikrofonin kalvo siellä, milloin kun tulee painepulssi, sä joudut sitä kalvoa venyttämään sitä materiaalia. Et eikö se niin voisi tehdä helpommin, että pannaan piistä, tehdään tuollainen ikään kuin saluna ovi, että tulee painepulssi, niin se lähtee heilumaan tälleen, että eikö se ole herkkä. Ja se oli herkkä. Tämä oli niin kuin tämä ensimmäinen innovaatio. Mutta sitten tuli toinen juttu, että miten se saadaan semmoiseksi niin kuin sähköiseksi signaaliksi. Ja
mietittiin taas, että miten mikrofoneissa tehdään, ja päädyttiin siihen tulokseen, että ei me voida tehdä niin, koska se aina häiritsee sitä mittausta. Ja sitten fyysikoita kun oltiin, niin tuli tällainen idea, että miksei me käytetä valoa siihen, ja lopulta sitten rakennettiin tuollainen laserinterferometriin perustuva mittaus. Ja nämä kun pistetään yhteen ja tänne fotoakustiseen systeemiin, niin me saadaan siitä 100 kertaa herkempi sensori kuin tavallisella mikrofoneilla. Ja nyt sitten se herkkyyskin riittää niihin, että päästään niihin eri sovelluksiin tätä kautta. Eli tuollainen on se teknologiatausta, mutta mihin sitä nyt sitten käyttäisi? No me ruvettiin sitten tutkimaan, että siis alun perin tämä on tullut tuolta Turun yliopiston fysiikan laitokselta tämä tutkimus, ja siellä on niin kuin motivaattorina ollut nämä tällaiset savukaasuanalysaattorit, ja niiden ongelmia on pyritty lähteä ratkaisemaan. Mutta silloin kun yritys perustettiin, niin totta kai ruvettiin sitten vähän katselemaan, että mistä se niin kuin paras bisnes saataisiin. Me tutkittiin markkinoita ja huomattiin, että niitähän on vaikka millä mitalla tuollaisia eri sovellusalueita. Nämä on jo sellaisia, missä me ollaan kartoitettu, että selkeästi voisi tuoda tuotteen tai useamman tuotteen sinne, missä pystyttäisiin tuomaan lisäarvoa. No silloin välittömästi, tai oikeastaan sen tutkimuksen tuloksena myös pystyttiin näitä vähän laittamaan niin kuin eri järjestykseen, ja huomattiin, että toi safety ja security, niin siellä on se, niin kuin se kaikkein isoin. Ja yllättäen se on kuitenkin näin, että siihen vaaditaan myös se kaikkein isoin panostus siihen tuotekehitykseen, koska siellä pitää olla just tällainen handheld-tuote, mikä mittaa kaikki vaaralliset kaasut ihmiselle ja niin poispäin. Se on se kaikkein haastavin, mutta sitten me päätettiin meidän strategiassa, että me otetaan joitain tällaisia markkinoita ja valitaan partnerit niihin alkuun, että päästään eteenpäin menemään näin ja saadaan samalla kehitettyä sitä tuotetta pienemmäksi kuin joihinkin markkinoihin. Se on jo sellaisella kokoluokalla esimerkiksi, että se käy aivan hyvin, ei tarvitse kehittää enempää. Ja me tunnistettiin tällaiset 4 markkinaa. Niistä nyt on tuote kehitetty partnerin kanssa tuonne Power Industry-puolelle, ja siitä on ramp-up menossa. Ja näissä kaikissa muissa on jossain vaiheessa se kehitys partnerin kanssa meneillään. Ja sitten tässä vähän näistä EU-projekteista, mistä piti puhua. Tässä on noin kaikki 5 EU-projektia, missä ollaan oltu tai sitten vieläkin ollaan mukana. Ja näitä on oikeastaan 3 erityyppisiä. Tällä laidassa on näitä SME-projekteja, on niin kuin SME-yrityksille tai yhdistyksille. Ja sitten on nämä collaboration-projektit tuolla toisella puolella. Ja näistä meille selkeästi tärkeimpiä on nämä collaboration-projektit tuolla, mitä on noita 4 projektia. Ja se sen takia, että niissä meidän rooli partnerina on oikeasti olla yksi tuotekehittäjä. Eli kaikissa näissä projekteissa periaatteessa rakennetaan johonkin uuteen sovellukseen joku laite, prototyyppi. Ja me tuodaan sinne sitten tällä meidän fotoakustiikalla yksi moduli. Ja me saadaan rahoitus siihen, että me rakennetaan. Ja se on ollut se meidän juju, että miksi siinä on niin paljon järkeä olla näin monessa projektissa, niin se on aina istutettu tuohon meidän strategiaan sillä tavalla, että kun me kehitetään joku moduli, niin se vie suoraan eteenpäin siinä meidän omassa sovelluksessa. Tokihan, niin kuin sanoin, niin näissä yleensä aina tehdään johonkin tiettyyn sovellukseen siihen, mihin se EU haluaa, tehdään sellaista prototyyppiä. Ja jos se onnistuu siinä, se koko homma, ja se markkina on hyvä meille, niin se on sitten vaan bonus. Mutta se ei yleensä koskaan ole meillä se markkina itse asiassa näissä veturina, vaan se, että se mitä se EUn haluama markkina, se kehitys vaatii, niin se vastaa myös se sama teknologia-alusta johonkin meidän sellaiseen suorempaan tarpeeseen. Ja mä voisin hiukan mainita noista. Toi Minigas oli ensimmäinen projekti, mihin koskaan lähdettiin mukaan. Siinä VTT teki ansiokkaasti hankehakemuksen ja sai hyvät pisteet ja se meni läpi. Siihen kasattiin hyvä konsorttio ja siinä lähdettiin tekemään. Itse asiassa siinä oli kaikkein kunnianhimoisin tämä tavoite. Siinä lähdettiin tekemään heti suoraan jo se teknologia semmoiseksi pieneksi sensoriksi. Lopputulos oli se, että sellainen pieni sensori saatiin tehtyä, mutta se ei ihan kyllä vastannut niitä speksejä, mitä silloin aluksi ajateltiin suorituskyvyltään, mutta meidän kannalta taas tämä projekti toimi todella hyvin, koska me päästiin kehittämään sitä meidän omaa tätä interferometria ja kammiota ja muuta, ja saatiin se tehtyä hyvinkin pieneksi siinä. Et se oli tosi onnistunut projekti, se on itse asiassa päättynyt jo. Sitten oli toi custom-projekti, siinä EU haluaa, että kehitetään tuote, mikä menee tällaisiin tulleihin ja lentokenttiin ja niin poispäin, ja sen laitteen tarkoituksena on havaita, jos joku yrittää salakuljettaa huumeiden raaka-aineita. Ja tämä on myös tällainen sovellus, missä pitää ilmasta mitata hyvin pieniä pitoisuuksia, jotain tiettyjä markkerikaasuja. Ja tämän tyyppisellä taas teknologialla niin sitä voidaan soveltaa mittamalla eri aallonpituusalueilla niin eri kaasuihin, eri sovelluksiin.
Sitten on toi Dogis, mikä on vähän niin kuin samalla linjalla, niin kuin toi nimikin hauskasti kertoo, niin siinä yritetään tehdä laite, mikä korvaa koiran. Ja se, mitä se laite tekee, niin se yrittää haistella ihmisiä ja tunnistaa, että jos joku yrittää salakuljettaa ihmisiä tai jos on jonnekin raunioihin jäänyt esimerkiksi ihmisiä, yrittää siis niin kuin hajujen perusteella ikään kuin tehdä sitä. Ja tämä on myös sama, että ilmasta mitataan tiettyjä markkerikaasuja ja siinä kehitetään myös tämmöistä laserspektroskopiaan perustuvaa fotoakustiikkaa, mikä taas sitten istuu meidän tuohon roadmappiin hienosti. Sitten on vielä tuossa toi MUSE, joka on sitten sellainen projekti, missä kehitetään ruokaprosesseja, parannetaan niiden turvallisuutta ja tehokkuutta. Ja siellä mennään nyt sitten, kun ruoan niin kuin tässä tuotannossa, niin hyvin usein se testaus on niin kuin sieltä lopusta otetaan joku erä ja katsotaan, että tuliko hyvää. Mutta nyt halutaan mennä sinne prosesseihin ja mitata jo raaka-aineita ja muita siellä, niin tämän tyyppinen homma. Okei, sitten kun katsotaan tätä meidän, niin kuin tässä on, olen pistänyt businessplani nyt tähän yhdelle slaidille, niin tuolla näkyy oikeastaan tuolla toisessa laidassa toi pieni tällainen niin kuin personal analyzer, ja se on niin kuin se keihään kärki, mihin me mennään. Et me ollaan lähdetty liikenteeseen näistä research-markkinoista, että me ollaan niin kuin ensimmäinen pönttö, kun me on saatu kasalle, millä pystyy jotain mittaamaan, niin me ollaan lähdetty sitä tutkijoille myymään, että tässä olisi tämmöisiä etuja. Mutta toki tämä tutkimusmarkkina, jos ajatellaan, että sen koko on X, niin sitten toi teollisuusmarkkina on 10 kertaa X, ja sitten kun mennään tonne niin kuin, missä niin kuin yläotsikko toi Preserving Life, niin se on vielä siitä sitten 10 kertaa suurempi. Ja sinne me halutaan mennä. Ja sen takia me kehitetään sitä teknologiaa, eikä me olla tyytyväisiä siihen, että se on sellainen tämän kokoinen laatikko, vaan me halutaan se pistää tuohon kämmeneen, koska se teoreettisesti on mahdollista, niin me halutaan se tehdä. Ja tässä näkee nyt vähän, miten niin kuin aikajanalle nämä yhteistyöprojektit tuossa sijoittuu. Sitten jos hiukan niin kuin katsotaan vielä syvemmin, kun mä kerroin, että miten nämä täytyy niin kuin strategisesti pistää linjaan, niin jos ajatellaan, että toi meidän personal analyzerin edeltävä versio on tuollainen vähän niin kuin silityslaudan kokoinen laite, mutta kuitenkin tällainen handheld kannettava laite, niin että miten siihen päästään. Tässä on nyt otettu esimerkiksi tämä custom ja dogis, niin siinä on niin kuin itse asiassa kuvia. Me ollaan lähdetty liikenteeseen meidän tuollaisesta rack-kokoisesta analysaattorista ja lähdetty sitä sitten kehittämään. Tuossa on tuon custom-projektin tuommoinen demonstraattori, se on ihan oikeasti sen kuva. Ja sitten on Dogis-demonstraattori, mikä on siitä eteenpäin, ja nämä kaikki tähtää suoraan tuohon laitteeseen. Eli nämä, mitä me rakennetaan, siis meidän velvollisuus niissä projekteissa on rakentaa tuollaiset demonstraattorit, ja ne on suoraan oikeastaan tällaisia kehitysteppejä, kun mennään tuohon meidän omaan tavoitteeseen. Sitten se tietysti kaikki kiinnostaa, että miten se nyt onnistuu, kun ehkä monilla saattaa olla kokemuksiakin tuosta FP7-ajolta, että on paljon ollut puhetta siitä, konsultit on puhunut, ja muutenkin puhuttu, että niihin on tosi vaikea päästä, että 5% onnistumistodennäköisyys ja niin poispäin. Sehän olisi ihan mahdotonta, jos olisi 5% onnistumistodennäköisyys, niin eihän tämä voisi olla totta, että mekin 9 hankkeessa ollaan. Mutta se, että miten tällainen SME-yritys pääsee mukaan tällaisiin hankkeisiin, niin en suosittele sitä, että lähdetään itse tekemään sitä hakemusta, ellei ole kysymys tämmöisestä SME-hankkeesta, ja nyt varsinkin näissä tämän uuden puiteohjelman hankkeissa, niin niissä varmasti kannattaa tehdä niin. Mutta niin kuin meidän tapauksessa nämä on ollut nämä yhteistyöhankkeet, niin ne on ollut niitä tärkeimpiä. Ja kyllä se verkottuminen on itse asiassa kaikkein tärkein juttu, että pitää päästä oikeastaan osalliseksi, tai jollain tavalla pitää pystyä tuomaan se oma teknologia, markkinoida sitä tällaiselle konsorttioaihioille. Että siellä on noita kooleja EU:lta, että nyt pitää mitata tämmöisiä huumeraaka-aineita. Joku virittelee siihen sitten konsorttiota ja hakee, että nyt on niinku muotia, että pitää olla orthogonal sensoreita, että monta eri sensorijuttua, ja sitten on haettu joku tietty teknologia, ja joku puuttuu vielä, niin sitten me tullaan siihen just sopivasti, että hei, meillä on tämmöistä kaasumittausteknologiaa. Tai yleensä se on näin, että joku siellä olemassa olevassa konsorttiossa sanoo, että hei, toi voisi olla. Näin se yleensä menee. Et itse asiassa niin kuin puhutaan, että ei voi jäädä odottelemaan, että joku tulee soittaa ovikelloa, mutta itse asiassa kyllä se näissä EU-projekteissa meillä ainakin on mennyt vähän sitä kautta, että joku on lopulta tullut soittaa ovikelloa. Mutta sitä ennen me on tehty tietysti se markkinointityö, että ne, ketkä tulee soittaa ovikelloa, niin tietää meistä, että meillä voisi olla tähän niin kuin hyvä annettavaa tälle projektille. Okei, niin kuin mä puhuin, niin tämä tosiaan nämä yhteistyöprojektit, niin ne on meidän kannalta ollut järkeviä, mutta nämä uudet SME-kuviot kyllä kiinnostaa aika lailla, että ne voi olla sitten
myös tulevaisuudessa tosi hyviä instrumentteja. Noi aikaisemmin nuo SME-hommat, ne ei ole sen takia toiminut, että ne on lähes poikkeuksetta ollut niin, että se on tutkimuslaitokset kasannut tällaisen hankkeen ja siihen päälle hakenut firmoja, jolloin tavallaan se firma, kun se haluaa sitten teettää, firmahan saa siinä rahaa, millä se voi ostaa tutkimuslaitokselta tutkimusta, mutta nyt se ei voi ostaa sitä siltä parhaalta tutkimuslaitokselta, vaan siltä, joka haki siihen projektiin, ja se ei vaan monta kertaa täsmää. Meilläkin niissä vähän vaihtelevasti kokemuksia, että osassa niistä SME-hankkeissa saatiin ihan oikeastaan niin kuin hyviä juttuja aikaiseksi. Ja tästä voisi ottaa vaikka niin kuin ihan käytännön esimerkin tästä verkottumisesta, että miten tähän viimeisempään projektiin, koska se oli oikeastaan aika optimaalinen siinä mielessä, että tämä museoprojekti, mikä itse asiassa alkoi viime kuussa, siinä kävi sillä tavalla, että tällaista hanketta tällaisen ruokaprosessien tehostamiseen, sellaista oltiin kaavailemassa, ja sattui olemaan Karjojan Pentti VTT:ltä siinä mukana sitten, ja sitten siellä kokouksessa siellä oli jo valittuna jotain niin kuin kaasuanalyysin tekijöitä, koska oli ideana sellainen, että hetkinen, että kaikki muut mittaa kiinteistä aineesta, että jos tuotaisiin niin kuin tämmöinen volatiles analysis, että se olisi niin kuin kova juttu. No Karjojan Pentti sanoi, että no Suomessa olisi tämmöinen kova firma, että ne voisi tehdä just tällaista hommaa. Ja lähetti mulle maili, että kiinnostaako tämän tyyppinen juttu, että voiko tämä tuleva koordinaattori olla yhteydessä. Ja totta kai kyllä tämä kiinnostaa. Ja että jos me ollaan vielä kehittämässä, niin oikeasti päästään sitä fotoakustiikkaa kehittämään siinä. Ja näinhän se sitten oli. Sitten me käytiin sitä. Siinä sattuu olemaan tällainen espanjalainen koordinaattori, tällainen yliopisto, missä oli todella tehokkaat kaverit. Ne teki tosi hyvää työtä, niin itse asiassa munkaan ei tarvinnut kirjoittaa siihen sitten, kun se meidän tekninen osio ja sitten käytiin vähän sitä alustavaa keskustelua, että niin kuin niiden toisten osapuolten kanssa, mitkä nämä itse sovellukset tiesi, että mitä markkerikaasuja sieltä tulee, ja munhan piti sitten tietysti sen verran tehdä pohjatutkimusta, että me pystytään niitä oikeasti mittaamaan. Ja voidaan ennustaa, että oikeasti sillä herkkyydellä, mitä siellä on, että tässä on niin kuin ihan selkeä matchi. Ja sitten taas meillä on uusia julkaisuja, paljon tutkijoita tehnyt tutkimusta, mistä sai hyviä viitteitä, että se on niin kuin uskottava se teknologia. Ja siitä tehtiin sitten hakemus, ja mä käytännössä käytin itse varmaan 2 viikkoa oikeasti aikaa siihen meidän osion valmisteluun. Ne oli niin hyviä nämä muut, ja yksi palaveri Espanjassa, ja se hanke meni läpi, se sai 14,5 pistettä, 15 on maksimi, eli se on niin kuin tosi hyvä arvio siitä, ja tässäkin oli niin kuin tosi tärkeää, että se konsortio oli hyvä. Sieltä löytyi kaikkiin palikoihin ja siellä on just ne, oikeasti se EUkin katsoo sitä kuitenkin bisnesmielessä, että kun se hanke menee läpi, niin siellä täytyy olla sitten ne, niin kuin ne loppuasiakkaat. Ja täälläkin oli sitten näitä ruokateollisuuden firmoja mukana ja niin poispäin. Heillä oli oikeat ongelmat tuotu siihen ja se oli tavallaan niin kuin tämmöinen perfect match, voisi sanoa. Ja no sillä tavalla, että saatte jotain kuvaa, että mitä tällaiset, nämähän tyypillisesti on niin kuin tuollaisia 3 vuoden hankkeita, nämä yhteistyöhankkeet, ja budjetit on siellä luokkaa 3 miljoonaa niin kuin kokonaisuudessaan, ja meidän osuus yleensä näissä on ollut kuitenkin muutamia satoja tonneja, joka tarkoittaa sitä, että se on niin kuin oikeasti tosi hyvää rahaa, että jos se niin kuin käännetään siihen, että meidän pitäisi, että me tehtäisiin tätä meidän strategiaa eteenpäin, niin meidän pitäisi siihen hakea sitten jotain pääomarahoitusta sille, tai tekee siltä rahoitusta, mutta näähän voi olla niin, että EU-projekteja ja tekesprojektejakin voi olla yhtä aikaa, jos vaan firmassa on tarpeeksi resursseja tehdä niitä. Ja sillä tavalla mä sanoisin, että EU-hanke, niin jos on sellainen firma, mikä teknologiakehitystä tekee, niin sitä kannattaa niin kuin tosissaan miettiä, että käyttäisi sitä ikään kuin tällaisen pääomarahoituksen lisäksi tai korvikkeena, koska käytännössä se tarkoittaa sitä, että siinä saa vapaasti kehittää sitä siihen omaan suuntaan. Tietysti vapaus on siinä mielessä, että kyllähän ne projektin niin kuin nämä vaatimukset kyllä se niin kuin niiden mukaisesti pitää tehdä. Että se on sitten se suunnitteluvaihe, että se oma osuus, mitä siinä tehdään, niin se istuu siihen strategiaan. Mutta muuten kuitenkin niin sen rahan saa, jos ne asiat vaan tekee kunnolla ja huolella. Ja siinä ei tarvitse osuuksia antaa eikä mitään tällaisia näin. Ja kyllähän se näin on, että kyllä se rahoitushomma on vähän tuollaista vuoristorataa. Jos joku täällä vetää jotain teknologia-startuppia, niin varmasti tietää, että se on hetkittäin vähän
mennään lujaa ja välillä vähän pystysuoraan ja niin poispäin. Niin tällainen EU-projekti kuitenkin ja sen rahoitus, niin se on oikeasti ihan hyvä keino vähän tasoittaa myös sitä tutkimuksen rahoittamista. Okei, tuossa on mun yhteystiedot, jos tulee jotain kysyttävää. Ja nyt varmaan voitaisiin ottaa muutamia kysymyksiä.